Otanpa sinä, Mauri, tästä kiinni. Siellähän siinä on Pekingin linnunpesän kuningaskotka, Usain Bolt. 3 juoksua tai useampi juoksu, mutta 3 finaalia, kaikissa maailmanennätys. Siinä on ratajärjestys ja hän tähyää varmaan tänään kisaennätykseen, stadion ennätykseen. Nimittäin me näimme täällä Juhanin kanssa, kun Xavier Carter, X-mies, juoksi 2 vuotta sitten 19.63. Maailmantilaston kaikkien aikoin 4. kovimman ajan, mutta siihen varmasti Usain Bolt tänä iltana tähtää. Mutta kovia kavereita on muitakin tässä juoksussa mukaan. Olympiafinalisteja, olympiafinaalisteja ja maailmanennätysmiestä tai maailmanmestaria ja niin poispäin. Otetaanpa ratajärjestys. Sieltä kuitenkin Boris Björnmanista aloitetaan tuolta ulkoradalta. Hänet diskattiin Pekingissä. Hankala juttu. Jalka sisäradan puolella. Kerran pari ja se riitti siitä hommasta. Ennätys 19.65. Sehän on hirmuinen ennätys. Giovanni Martina on 7. radalla. Tästä lähdetäänkin tuolta ulkoradoilta. Hänetkin diskattiin. USA teki protestin ja niin Martinakin sai katsella, kun mitali meni muille miehille. John Crawford, tämä persoonallinen kaveri, on Ateenan tämän matkan olympiavoittaja. Ennätys 19.79. Oli Pekingissä 2. Sitten tämä kuningaskotka, tämä hirmuinen mies. En olisi ikinä uskonut, että tämä mies rikkoo 200 metrin maailmanennätyksen. Minä en nimittäin itse sitä selostin aikoinaan 1996 Atlantassa ja minä sanoin, että minun elinaikana sitä ennätystä ei kukaan riko ja moni urheiluasiantuntija oli samaa mieltä. Olin aivan suorastaan järkyttynyt, kun näin ajan 19.31, joka muuttui sitten 19.30. Brian Chingai on tuossa, pikkuinen tikkaajat Zimbabwesta, olympiakisojen 4. maansa ennätys 20.12. Paul Hessionilla on puolestaan Irlannin ennätys, putosi välierissä 20.30 parhaimmillaan. Sitten sveitsiläisiä, Mark Schneeberger, ihan kelpo. Tulos viime kaudelta 20.47 tällä kaudella. 10 hitaammin, siinä niin. Oman yleisön suosikki ja sisäradalla on Marco Chibari, toinen sveitsiläisjuoksija. Tässä näin Kribari ja 20.54 on hänen ennätyksensä, sekin on viime kesältä. Mutta seurataan nyt ennen kaikkea, katsotaan sitten kelloa. Tekeekö tässä Usain Bolt uuden stadion ennätyksen, vai mitä hän oikein tekee? Assafa veti jo hirmuisen suoran mitan, mitä tekee tämä mies. Uskomaton kaveri. Hänelle oikein soitettiin Happy Birthdaytä ja koko stadion lauloi, kun hän oli juhlimassa 200 metrin maailmanennätystä olympiavoittoa. Usain Bolt. Viikkotoista sitten hän täytti 22 vuotta. Rata 5. Kribari, Schneeberger, Hession, Chingai, Bolt, Crawford, Martina, Spearman. Ja tästä lähtee tämä juoksu käyntiin ja seurataan nyt sitä valkopaidan tuloa. Hän ottaa heti siinä Crawfordin kiinni ja ei ole mikään Crawfordkaan mikään turha poika. Ja näin tullaan. Katsokaa hänen juoksua, aivan hurmioitunutta menoa. Ja seurataan kelloa, 19.63 on stadion ennätys ainakin vielä hetken aikaa. Yleisö huutaa suoraan huutoa. Katsotaan mitä löysää. 19.63 sivuaa. Onpa tarkka poika. Ei panna paremmaksi. Sivutaan sitä aikaa. Ehkä sitä 100% pudotetaan pois, jos ei muuten. Niin siellä ihmiset kuiskivat, että otetaan 100% pois, että saadaan tuota kuningaskotkalle stadion ennätys. Hirmuinen löysääminen jälleen. Elikkä se olisi mennyt sinne 19.55 varmaan, eli hän olisi juossut maailman tilaston 2 parasta aikaa tai 3. Tietysti Michael Johnson on se kakkosmies, mutta hän tällä kertaa löysäsi ja tyytyi 19.63. Kyllä se varmistuu. Se varmistuu, eli nyt on stadionennätys 2 miehen, X-miehen Xavier Carterin 2 vuoden takainen, ja nyt tämä Usain Boltin kuningaskotkan 1963 on Lausanne stadion ennätys. Katsokaa tätä juoksua. Voi hyvänen aika sentään. Hän omistaa ikäluokassaan 15, 16, 17, 18 ja niin edelleen. Kaikki 200 metrin maailman ennätykset. Ja kun hänen kotikaupungissaan Kingston Townissa oli 2002 juniorien 17-vuotiaiden maailmanmestaruuskilpailut, hän ei ollut täyttänyt vielä 16, kun hän voitti siellä maailmanmestaruuden. Hän omistaa virallisesti 17-vuotiaiden maailmanennätyksen, se on 2013 vuodelta 2003. 19-vuotiaiden maailmanennätyksen, se on virallisesti 1993 vuodelta 2004. Ja hän omistaa seniorien hurjan maailmanennätyksen 19.30, aivan uskomattoman ajan. Hän on 100 maailmanennätysmies 9.69. Siinä hän tulee saamaan vielä Assafasta kovan haastajan, se on varmaa, se nähtiin tänä iltana. Hän on myöskin
yhtenä osakkaana, jos niin voi sanoa, pikaviestiin maailmanennätysjoukkueesta. Eli joka kerta kun tämä mies tuli radalle finaalissa, aina syntyi hurjaa jälkeä maailmanennätys. Ja siellä näyttää olevan, ettei vale maanmiehiä ja naisia katsomossa, ja nimmarit ovat kovaa valuuttaa. Usain Bolt tämän hetken kovin yleisurheilija maailmassa. Ei ole epäilystäkään, kuka valitaan, kun Monakossa on loppukaronkka syksyllä, kuka valitaan maailman parhaaksi yleisurheilijaksi. On merkki, sillä tarkoittaa, että sivuaa kisaennätystä, ja vasta tuultakin hönki tuon verran 0,9 loppusuoralla. Martina kakkonen Hollannin Antilleilta 20-24, oli Spjörman USA 20-54. Olipahan tasoeroa, ja se huomaa tässä näin. Kyllä kun kuulin 2002, kun joku sanoi, että oletko Mauri kuullut, että Jamaikalta on tulossa sellainen nuori poika 15-vuotiaana ja veteli 17-vuotiaiden maailmanmestaruuteen, että saattaa kuule joskus rikkoa sen 1932, mutta ei, älkää puhuko mitään, siinä on se mies. Kyllä. Siinä hän on. Kyllä. Ja mitähän tapahtuu, kun tämä mies spurttaa Lontoossa kenties 400 metriä. Hänen ennätyksensä tällä hetkellä on viime kesältä 45-28 Kingston-Townissa juostu. Aika pelottavaa. Aika pelottavalta kuulostaa. Siellä Michael Johnson varmaan vapisee hiukan, että pysy vaan niillä lyhyemmillä matkoilla nyt. Tänään kuitenkin Asava Paulo osoitti satasella, että aika kova kilpailu siitä syntyy parhaimmillaan. 9.72 syntyy. Kaikkien aikojen toiseksi kovin aika. Että kyllä. Tosin tietysti... Joo, ei tarvi miehen takoa rintaa. Voi kerran vetää ihan loppuun eikä tulla kylkimyyrää loppusuoraan. Niin